Ja mieti. Koko lihapihvi 2,20. Sillä mennään. Otetaan koko lihapihvi. Moro, koko lihapihvi. Mulla on muuten hetkinen, onks tää saksa? 2,20. Toisella saksa on juuri. Kiitti. On se koko lihapihvi, ei sille mitään voi. On tosi vähemmän kuin se 30 €. No. Ei se mitään, se on koko lihapihvi. Se on koko lihapihvi. Kyllä. No. Maistuu ihan koko lihapihviltä. Mm.